Moi, tässä on Creative Essi Fleminginkatu 5 Kalliosta Helsingistä. Toinen One Cut-haastattelu alkaa. Muotifriikit tietää, että Fleminginkatu 5 sijaitsee Fem5-niminen butiikki, jota ylläpitää muutama muotisuunnittelija. Me tavataan kohta Kaisa Riivari, joka kertoo meille enemmän omasta merkistä ja Femistä. Let's go! Tässä näkyy Femin kyltti. Siellä on tällä hetkellä Janne Lappalaisen näyttely, joka me nähdään myös. Ja vilkaistaan etukäteen ihania tekstin saattelemana näyteikkunasta sisään. Fem Showroom, Gallery and Collective. Mennään sisään. Hello! Siellä kurkistaa Kaisa. Huops, mä meinaan katuportaissa. Moi! Kaisa Riivari muotimerkin takaa. Kerro meille 3 sanalla Fem-butiikista. Fem myy nuorten suunnittelijoiden vaatteita ja asusteita. Pääasiallisesti naisille, mutta meillä on myös jotain kivaa miehille. Näytä, mitä kivaa teillä on miehille. Meillä on miehille asusteista löytyy tämmöisiä iPod-pusseja, Mirkka Metsolan. Sitten löytyy Kaisa Riivarin kaulapusseja, mihin saa kolikoita, avaimia, kiinni. Ja kondoomit. Kondoomit, kyllä. Sitten jos on oikein leikkisällä tuulella, niin sitten löytyy koruja kalusteteollisuuden ylijäämäpuusta, raffeja, puisia koruja. Ja jos palataan kivikaudelle, niin niitähän voi käyttää myös aseina. Aseina myös, kyllä vaan. Ihana. Mikä on ihaninta, mitä teiltä löytyy naiselle täältä? Naisille meillä on vaikka minkälaisia ihania mekkoja. Meillä löytyy Paulan makrame-mekkoja. Paula Kasurinen on suunnitellut eri väreissä. Tää on kesäksi aika kiva, tämmönen valkoinen. Ja merkki on virallisesti Paula Katarina. Kyllä. Sitten Mirkka Metsola edustaa meidän kukkakuoseja. Tää oli ihana, mä itse testasin tätä, mulle ei vaan rintavarustus riittänyt tähän. Se riittänyt. Sitten on tietysti banaaneja, kuuluu aina kesään. Onks tää Maksimekkoja. kenen? Tämä on Riivari-brändin, eli Se on sinun. tuotantoa. Ihanaa. Kyllä vaan. Sitten meillä löytyy kivoja printtitoppeja, karhuja. Onks tääkin sun? Sekin on Riivari-merkki ja sitten löytyy Paulalta lintuja. Et teillä on koko eläintarha täällä. Meillä on koko eläintarha täällä edustettuna. Onks tää sun pyörä? Se on mun pyörä. Se ei oo myynnissä. Sillä kuljetaan duuniin joka päivä. Ihanaa. Tän haastattelun teemasana on ihana. Kerroksä lyhyesti Jannen töistä? Oliko Janne Lappalainen nimi? Janne Lappalainen, joo. Jannella on tän koko heinäkuun ajan nyt näyttely täällä meillä Femissä. Ja täällä on Abstrakteja, mutta silti esittäviä. Sieltä löytyy erilaisia hahmoja ja piilomerkityksiä. ja ei oo kauhean hintastakaan, ainakaan toi Orpo. Ei ole. Teos. Hyvän hintaista taidetta pystyy sijoittamaan ihan iisisti. Yksi taulu ollaan jo myytykin. Täällä toisella mustalla seinällä on tää upea tanssiteos. Se on saatu myytyä. Voi veli, et se onkin hyvän Se näköinen. on hieno, kyllä. Tämähän on makee. Kiva paikka. Montaks neliöä Femissä on suurin piirtein? Femissä on, tässä meidän putiikkitilassa on vähän reilu 34. Ja sitten meillä on tuossa takana on työhuoneet, missä sitten on noin 44. Siellä tapahtuu taijat ja siellä ommellaan ja tehdään kaavoja. Harvoin löytyy 34 näin paljon kaikkea kivaa, että ei muuta kuin tervetuloa kylään, eiks je? Tervetuloa! Kiitos. Ollaan auki keskiviikosta lauantaihin. Perfect. Kiitos Kaisa. Kiitos.